Moikka. Moi. Loistavaa perjantai alkuiltaa ja tervetuloa Top 40 pariin. Mun nimi on Kat. Hän tässä on Meri Tuuli. Moi. Meillä on tänään ohjelmassa luvassa Moloko-haastattelu, katsaus historiaan 80-luvulle ja meillä on täällä studiossa vieraana HIM-nimisestä bändistä Ville Valo. Tervetuloa. Moikkis. Moikkis, flikat. Mikä pörinä? Hyvä pörinä. Hauskaa, että pääsit meidän vieraaksi. Ei, ilo minun puolelle. Tää on ihanaa. Ihanaa. Kivakin on. Toivottavasti sä oot tuota mieltä myöskin kohta. Tää on hieman niin kuin loppu. No emme siitä voi varmaan olla, mutta katsotaan. Ekana videona me näytetään Funeral of Hearts, jonka on ohjannut Stefan Lindfors. Missä se on kuvattu? Missäkään se on kuvattu? Siis osa kuvattiin Skibotilla. Missä sä olit, kun sitä kuvattiin? Joo, me tehtiin aika monessa eri paikassa. Me tehtiin sitä Norjan puolella niin kuin Jäämerellä. Ja sitten me tehtiin sitä Kilpisjärvellä, missä oli miinus 40. Niin kyllä. Miten te pysytte lämpimänä? Pitkät kalsarit, ja se oli ihan ok. Ja kaakaota? No siitäkin, tai vähän rommia siellä välillä. Se oli erittäin, ja sitten me tehtiin tuota vähän etelämässä ne bändisoittokohtaukset. Mm. Mä en oikein muista missä. Se videossa jotkut ratsastaa hevosilla. Onko se te? No mä Rina, mä oon allerginen. Et se on linssi, meidän kitaristi Rina ja sitten. Okay. Kyllä muut jatketaan Rina. Niillä on vähän probleemi, kun ne ei ole ratsastanut aikaisemmin. Myös yksi heppä yritti monottaa kaasua, se oli tosi lähellä, ettei käydä mitään pahaa. Mm. Sitä se teettää, sitä se on se video tekee. Video on riski. Tässä on Funeral of Hearts. Ton videon on siis ohjannut Stefan Lindfors, jonka suuri yleisö varmaan tietää paremmin muotoilijana kuin ohjaajana. Miten se hoitaa niin tämän ohjaamispuolen? Stefan on fantastinen, koska se on verbaalisesti hyvin lahjakas tyyppi, eli se voi esittää sen, mitä sä takaa, mikä on hyvin harvinaista silloin, kun puhutaan niin ohjaajista. Tai kuvaajista tai muuta, niin se on helvetin nastaa. Meillä on tosi mukavaa, koska silloin hulluja ideoita, mutta se osaa esittää ne niin tarkasti kuvailla etukäteen, ettei niin kuin ikään kuin astu koiran kakkaa heti ensimmäisen kuvan päin. Ihana mies. Suuri sydän. Minä rakastan Steffeä. Se tulisi. Steffe on ihana. Teidän brittien keikka toukokuun 3. päivä Astoriassa on nyt jo loppuun myyty. Totta kai se on loppuun myyty. Aika hienoa. Te ette olisi oikeastaan virallisesti julkaissut yhtäkään levyä Briteissä. Niin, meistä ei välitetä siellä. No, mutta sitten kun Love Metal siellä julkaistaan, niin mitä sä luulet? Meneeköhän se brittien listalle? Ei. Ei? Miksi? Ei. Se on niin pop-orientoitunut maa, että siellä ei rockki mene paljon. Mm. Travis myy ja Kylie minä olen joku sinäpse. Kaasulla on toisaalta kyllä melkein yhtä hyvä pylly kuin Kylie Minoguella, ja meillä on mahdollisuudet. Sä et ole kuvannut sitä tarpeeksi. Seuraavaan videon sitten pyllypyöritystä. Katsotaan mitä brittien listalla top 20 löytyy. Top 20 brittien albumilistat. Aika mielettömän tyylikäs toi Bogart Company video. Fantastinen suorastaan. Ootsä itse ollut kova Bogart Company -fani? No tavallaan, ja vain ja ainoastaan tavallaan. En mä mikään, kyllä mä muistan, mutta monet suosikin super, hyper, mega, kultanumeroita. Ja niissä on aina kaikki Bogartin julkki. Mä dikkasin Kissiin. Bogartin, kun se on tyttöjen matsku. Joo. Tuossa videolla näkyy paljonkin tuota ton ajan stailia. Joo. Siinä oli kireet tämmöset oloasun housut, jotka oli, joiden alle oli sitten työnnetty paita, mutta sen kruunas vielä vyölaukku. Oliko tämä myöskin sun styli sillä? Mä skeittasin 80-luvulla. Mulla on vain tää armeijasta hajattu leikapöksyä ja mä annan kuin konverset jalassa. Kyllä mulla on myös ihan kauheat vaatteet, täytyy myöntää. Okay. Kaikki pikeä paitoja ja fledali pystyssä. Mä olin kammotus, mä olin hirviä, kun mä olin pieni. Ongelma vieläkin. Mulla oli vyölaukku, jos kellään muulla tässä ryhmässä ei ollut. On mulla ollut, kaikki ne. Joo, no niin. Mutta hei, onneksi olkoon, teidän Funeral of Hearts on Saksan sinkkulistan 3. meni heti. Niin. Ihanata. Niin. Eikö olekin? Kiitos. Kyllä, kyllä. Ja se edellinen megahitti Join Me ei aloittanut ihan näin tyylikkäästi. Ei, sinkästi silloin kauan aikaa. Kauan aikaa. Luuletko, että se johtuu siitä, että tämä Funeral of Hearts on nyt mennyt heti, tai aloittanut näin hienosti sen takia, että te olette enemmän tunnettuja nyt, vai onko se Funeral of Hearts vaan yksinkertaisesti niin paljon parempi kuin Join Me? Jos totta puhutaan, niin se fakta on varmaan se, että kaikki dikkarit ostaa se ekalla viikolla.
Niin yleensä tapahtuu. Niin. Ja siksi yleensä levyt nousee korkealle. Ne tyypit, jotka on digannut meistä aikaisemmin, jotka haluaa. Mm. Samaa se on mulla, kun Massive Attackin uusi levy tuli, niin mun on pakko juosta kauppaa. Ja Depeche Modella oli ihan sama. Joo. Silloin sillähän se näkyy. Mutta se on hienoa, että ei sillä ole mitään väliä, jos se nyt tipahtaa pois sieltä. Kun on kuitenkin top 3, niin se on aika helvetin hyvin. Niin on. Mä oon äärimmäisen tyytyväinen, kyllä. Eikö edellisen levyn Deep Shadows and Brilliant Highlights, mä luin teidän kirjasta, niin eikö se tekeminen ja sitä seurannut kiertue ollut aika rankka teidän bändille? No Juho nyt kirjoittaa siis, Juho Juntunen, eli Juppe. Juppe vähän liiotteli. Niin. Että se halusi oikein saada tämmöistä draamaa aikaisemmin. Kyllä se oli paljon hyviäkin hetkiä. Niin. Me tajuttiin silloin jo 2001 loppupäässä, niin tajuttiin, että me oltiin tehty duunia varmaan 3 vuotta ihan non-stop. Niin. Niin, kyllä sitten tulee pääkipeeksi, jos ei saa nukkua niin kuin omassa sängyssään välillä ja nähdä omia kavereita ja katsoa omaa töllöä. Siinä puhuttiin myös siitä niin kuin sen levyn tekemisestä, että yhtäkkiä hirveän monet ihmiset halusivat vaikuttaa siihen, että minkälainen siitä levystä tulisi. Joo, en mä usko, että se on se ongelma. Sanoin, että se ongelma on se, että me rullattiin koko ajan välissä. Eli se itse studio kesti ehkä 3 kuukautta, mutta me tehtiin sitä 11 kuukauden aikana. Että se ei ole hyvä idea, koska sitten tulee toisiin aatoksiin, että olisiko tämä parempi, jos tähän laittaa vähän tällaista ja tollaista. Ja niin. Se on parempi vaan mennä ja tehdä. No, miten te teitte tämän uuden levyn? Me treenattiin 1,5 vuotta aika tiiviisti. Joo. Tehtiin pari demoa. Ja sitten mentiin Hiilihiilesmaan kanssa Finvoxille Pitäjänmäelle äänittämään sitä 8 kuukaudeksi sitten. Mitäs sitten? Sitten mentiin Los Angelesiin ja se on semmoinen kuin Tim Palmer, eli Timppa. Se sitten miksasi sen. Ja sitten siellä sitten hengailtiin ja bailailtiin ja tolviissiin. Paljon järkevämpi tapa varmasti tehdä. Mutta hyvin kiisempi keskittyä siihen ja sitten mennä studioon ja tulla tavallaan ulos niin kuin CD kädessä. Niin. Ainakin tällaisilla veikoille kuin me. Mutta teillä on muitakin hyviä uutisia nyt tällä hetkellä, esimerkiksi se, että Jenkeissä te saatte taas käyttää ihan omaa nimeänne, Himiä. Saadaan Himiä käyttää joo, mutta kyllä se Amerikan Elvis, niin kyllä se aika monta euroa myös saa tililleen. Aivan. Mikä on mun mielestä aika raakalaismaassa, kun puhutaan kuitenkin NS-taiteesta tai musasta. Että on vikkareita, meillä on bändi, joka nimi on Himiä, ja sitten me halutaan soittaa musaa. Ja sitten on joku pässi, joka soittaa myös muka musiikkia sen takia, että se rakastaa musiikkia. Mutta heti kun tulee ensimmäinen jargon, niin se heti yrittää saada hilloa. Mun puolesta niin painuko on vittua. Mut mä oon äärimmäisen otettu siitä mahdollisuudesta, että me silti saadaan nyt käyttää sitä nimeä. Koska se olisi tosiaan skitsofreenista, jos siellä olisi, tiedätkö? Aivan. Silvissi. Ja mä olen tarpeeksi skitsofreensia nyt. Nyt katsotaan vähän esimakua Buried Alive by Love videosta. Tuossa teidän videolla esiintyy senkin luokan megastara kuin Juliet Lewis, eli amerikkalainen näyttelijä tär niille, ketkä eivät sitä tienneet. Miten te saitte sen teidän videolle? Miten se kävi? Se on hieno. Niin mä päätin, että nyt se aika niin aika vastaa lyhyesti. Se vaan on siellä. Ei, sen on siis sen, sen aviomies, mä en muista sen kunnin nimi, mutta se on ammattilaiskeittari. Ja Bam on ammattilaiskeittari, ne tuntee toisessa sitä kautta. Ja mä oon Julietin tavannut Philadelphia's Bamin himabileissä 1,5 vuotta sitten jo. Se oli kuultu biisin, se rikkasi tosta biisistä, se halusi tulla niin läppänä messiin. Se on äärimmäisen mukava. Mimmi ei yhtään diiva. Vähän niin kuin, vähän kilari, mutta koska me kaikki muutkin ollaan kilareita, niin tultiin hyvin toimeen keskenään. Bam Margera on siis ohjannut tämän uuden videon Buried Alive by Love, eli Jackassista tuttu Bam Margera. Joo, ja nimenomaan, niin kuin tuosta äsken näkyi, niin ehdottomasti halusi tehdä sen. Käydään nyt käsiksi Suomen albumilistaan. Tässä häntä sijoitukset. Mai Karman Kauniit kuvat nousi heti uutena hienosti viidennelle sijalle. Apulainen Tuukka Temonen on toiminut Kauniiden kuvien videoiden hoviohjaajana paitsi 2 videossa, jotka on ohjannut Jari Lähteinen. Toinen niistä on The Best of Mozart ja toinen on seuraavaksi nähtävä Arpi. Tää Top 40 alkaa olla tässä ja lähdetään kohta viettää viikonloppuun. Kiitos Ville, että pääsit meille vieraan. Ihanata, kiitos nyt oikein paljon. Kiitos. Oliko tämä oikeasti ihana? Sanoit sen teidän vilpittelystä. Tämä on aina ihanaa. Mun äiti ja isi on niin ylpeitä, aina kun mä oon töllössä. Kiva. Moi äiti ja moi isi. Stratovaariuksen Timo Kotipelto sanoi, että tämä on ollut hauskin haastattelu. Missä se on ollut? Onko tämä sunkin mielestä? Se hauskin haastattelu, missä Timo Kotipelto on ollut vai minä? Eiku, missä sä oot? Niin, missä sä oot? Niin. Sanotaan, että Top Femmassa. Ei huono. Sä oot sentään ollut muutamassa. 2-3 ollaan tehty. Love Metal tulee kauppoihin 11.4. Ulkomailla 14.4.
eksklusiivi Suomen. Niin, joutuu vielä odottaa muutaman viikon. Listat on nähtävillä meidän nettisivuilla www.yle.fi/top40 ja kuultavissa tuoreet listat Yle X:llä sunnuntaisin kello 12. Ja sivuilla voi myös veikata lista ykköstä ja tällä hetkellä seiskana on Flaming Sideburns, joka tulee meille ensi viikolla vieraaksi. Ihana Flaming. Kyllä. No ihan niin. Ei kai muuta. Sanotaanko moikka? No sanotaan moi. Mihin me sanotaan? Niin päästään. Sanotaan tonne. Viettää perjantaita. Tonne ylös. Oi, oi, oi. Moi moi. Moikkis. Loistavaa viikonloppua kaikille. Joo. Moi moi.